Tervetuloa Interest TVn pariin. Me saatiin tuossa perjantai-illalla tiedote, jonka mukaan Rush Factory ja Street Food Group ovat allekirjoittaneet esisopimuksen yhdistymisestä, jossa Rush Factory hankkii koko äh, Street Food Groupin osakekannan osakevaihdolla. Morjesta Tomas. Morjesta toi Street Food Group on tosiaan 2015 Akseli Herlevin toimista perustettu ravintolaketju, joka on tunnettu muun muassa tästä Naatiburgeristaan. Naati niin lähdetään pureksi tätä uutista ihan siitä, että mitä tämä nykyinen Street Food Group oikein tekee. Joo, no Naatiburger toivottavasti kuulijoille tuttu brändi ja sen ympärillähän tämä sijoitustarina tai yhtiö käytännössä kietoutuu. Eli on ravintolaliiketoimintaa, sitten ravintolaliiketoiminnan franchising-toimintoja, omaa media- tai videotuotantoa ja myös sitten suoraa kuluttajamyynti etenkin keskon kanavissa. No, Hampurilaisia keskittyy nimensä mukaan. Aivan. No, millä tavalla tämä yhdistyminen sitten laajentaisi Rasfaktorin liiketoimintaa, että luovuttaisiko tästä nykyisestä värjestäjuostuksesta kokonaan vai olisiko se edelleen osana toimintoja? Joo. Tämä on siinä mielessä mielenkiintoinen kokonaisuus, kun No, Rush Factory tosi vahvasti linkittyy nimenomaan tähän juoksuun, joka on ollut se heidän syömähampaansa. Koko sijoitustarina on käytännössä viime aikoina nojannut täysin siihen. Niin tämän myötä näiden tapahtumien järjestäminen lopetetaan, ja Rush Factory keskittyy osana tätä uutta kokonaisuutta sitten nimenomaan ruokatapahtumien järjestämiseen. Ja aika lailla tällä nykyisellä henkilöstöllä he siirtyvät, osana kauppaa tähän uuteen kokonaisuuteen. Eli rasfaktorilla jatkosfokus tässä, mutta kokonaisuutta ajatellen hyvä pitää mielessä, että suurin osa tästä arvosta linkittyy jatkossa nimenomaan tähän Street Food Groupiin. Eli heidän nykyiset omistajat tulevat omistamaan suurimman osan tästä uudesta kokonaisuudesta, ja Street Food Group jatkaa tätä nykyistä liiketoimintaansa heilläkin on tarkoitus jatkossa fokusoitua aiemmin vahvemmin nimenomaan tähän franchising-liiketoimintaan, joka on tyypillisesti hyvä katteesta pääomakevyttä, ehkä matalamman riskiprofiilin omaavaa kuin se omien ravintoloiden pyörittäminen suoraan. Kuluvan vuoden aikana he ovat nähtävästi sulkeneet joitain kannattamattomia omia ravintoloita, mutta jos tuota koko liiketoimintakenttää miettii, niin kyllähän ravintola-alalle Viime vuodet ovat olleet todella haastavia, mm. huomioidaan kuluttaja- ja heikentynyt ostovoima ja heikko kuluttajaluottamus ja ehkä etenkin tällaiselle premium burgeri keskittyvälle yhtiölle, kun no, hintapisteet on kuitenkin korkeampia mm. kuin näillä matalama hintapisteen kilpailijoilla, kuten esimerkiksi jollain McDonald'sin. Mm. Millaisen aikataululla tämän yhdistymisen voisi olettaa menevän maaliin ja millaisia ehtoja tähän liittyy? Joo, aikataulu olisi lähtökohtaisesti se, että kuluvan vuoden aikana vielä saataisiin tämä maaliin. Yhtiön on tarkoitus vielä loppuvuodesta julkaista uusi yhtiö siitä, joka kuvastaa tätä uutta kokonaisuutta. Pelkästään rasfaktorin materiaaleja lukemalla, niin tähän uuteen kokonaisuuteen ei pääse erityisen hyvin kiinni. Ja sen myötä mielenkiintoista nähdä, että Nähdä, että miten niin kuin, tuleva johto ja hallitus visioi tämän uuden kokonaisuuden. Et toki yhtiölle on tarkoitus valita uusi hallitus. Mm. Saa nähdä, mit, miten niin kuin, johdon tittelit jaetaan osana tätä uutta kokonaisuutta. Mutta no, loppuvuonna on vielä paljon, <laughs> paljon tiedä tämän osalta. Mikä se sun toinen kysymys oli? Millaisia ehtoja tähän liittyy? Joo. Ehdot, nämä on tärkeä käsitellä. koska viimeksi kun katsoin, niin osake on vahvas nousus tänään, mutta tässä on hyvä pitää mielessä, että tässä oli neljä ehtoa, jotka, joiden on toteuduttava, että tämä fuusio toteutuisi. Ensimmäinen ja ehkä keskeisin tässä on se, että ehtona on, että Rush Factory saisi tämän maskussa sijaitsevan kiinteistön myytyä vähintään 750 000 eurolla. Ja tämä on ehkä se keskeisin haaste tämän fuusion Toteutumiselle, tai epävarmuuden tekijä. Aivan. Ja, että tälle löydettäisiin ostaja. Us uskoisin, että jo jonkunnäköisiä neuvotteluja on käynnissä, mutta kuitenkin Rasfaktorin nykyinen asema huomioiden, niin näkisin kyllä hyvä hyvänä hintana, jos, jos saavat tuon ja toivottavasti onnistuvat myymään tuon tota, kiinteistön siihen hintaan. Mutta, mutta se on ehkä se keskeisin epävarmuuden tekijä. Muita olivat muun muassa se, että SFG toteuttaisi 300 000 euron osakeannin. Sillä vahvistetaan uuden kokonaisuuden tota, taloudellista asemaa. En näe mitään erityistä epävarmuutta esimerkiksi siihen liittyen. Mm. Mutta mut ehdottomasti näitä ehtoja ajatellen, niin se maskun kiinteistön myynti se on se keskeisin epävarmuuden mm. aiheuttaja tässä. Ja sijoittajankin on hyvä pitää mielessä, että Rasfaktorihan aikaisemmin tiedotti siitä, että heillä tämän maskun kiinteistön rakentamiseen liittyvä laina ja käyttöpääomalaina ovat erääntymässä vielä tämän viikon sisällä, niin tässä osakkeessa on vielä likviditeettiriskiä tästä mahdollisesta fuusiosta huolimatta. Aivan. Ö Street Food Groupin liikevaihto on pyörinyt tuossa 11 miljoonaa euroa hujakoilla, mutta tulos on ollut tappiolla. Näetkö, että saataisiin ulos sellaisia synergioita, että kokona kokonaisuus, kokonaisuus pystyttäisiin kääntämään voitolliseksi? Mm, haastava kysymys. Tota, pidemmän päälle us uskon ja toivon näin. Toi on kiinnostava lähtö toi ravintola -alaan. tai niinku tapahtuman järjestäminen ravintola mm. mutta se, että kuinka hyvin Rush Factorin osaaminen siirtyy tänne, se on, se on hankala arvioida. Minusta tämä lähtökohta on ehkä hieman kimurantti siinä, että Street Food Group tulee listoille ja kantaa jatkossa hieman enemmän kuluja listautumisen myötä ja samanaikaisesti johto joutuu allokoimaan aikaansa myös sijoittajan viestintää mm. ja sen, sen lomassa pitäisi pitäis tämä tuloskäänne toteuttaa, mutta ehkä niin kuin yleisfiilis kuitenkin on tästä uutisesta mulla ehdottomasti positiivinen. Mm. Mun mielestä tämä antaa rasfaktorille paremmat eväät, niin selviytyä, saada tuloskäännet toteutettua ja että saataisiin tähän niin kuin onnellinen loppu. Sitä Street Food Groupin liiketoimintaa ajatellen etenkin, jos saavat sitä franchising-liiketoimintaa skaalattua, mm. niin se on mun mielestä keskeinen tekijä, että sillä sen pitäisi lähtökohtaisesti luoda. Oikein hyvät edellytykset. Edellytykset kannattavan liiketoiminnan tekemiselle, mutta siinäkin oli se yksi iso jos. Ja toinen näitä lukuja arvioidessa niin on, on hyvä pitää mielessä, että nehän eivät lainkaan sisällä vielä. Mekin annettiin tiettyjä arvostuskertoimia tuossa meidän analyysissä. Nehän eivät vielä lainkaan sisällä tätä potentiaalia tähän rasfaktorin tulevaan liiketoimintaan osana Street Food Groupia, eli nimenomaan katuruokatapahtumien järjestämiseen. Aivan. No, millaisella arvostuksella tämän yhdistymisen odotetaan tapahtuvan, ja miltä se oikein näyttää rasfaktorin näkökulmasta? Joo. Muistaakseni 68 prosenttia tulevan kokonaisuuden arvosta menee nimenomaan tälle Street Food, groupin, tuota, st street food Groupille. Mm. Ehkä se, mikä vaikeuttaa arvomääritystä tässä, on se, että kumpikin yhtiö on tappiollinen niin sä et oikein tulospohjaisesti pysty katsomaan näitä. Toki liikevaihtopohjaisia kertoimia voi hyödyntää, ja Street Food Groupin kanssa myös esimerkiksi käyttökatepohjaisia kertoimia. me tuossa meidän kommentissa pyöritettiinkin muun muassa 21-23 vuosien normalisoitua käyttökatetta ja liikevaihtokertoimia. Yleisesti mun mielestä se hinta jolla tämä toteutetaan, jolla Street Food Group ostetaan, se ei vaikuta sijoittajan näkökulmasta erityisen houkuttelevalta. Et, etenkin tulospohjaisesti katsoen yhtiö vaikuttaa aika kalliilta, liikevaihtopohjaisesti toki maltillisemmalta, mutta samanaikaisesti niin yhtiöhän on tappiollinen. Mutta tässä sijoittajan kannalta on keskeistä pitää mielessä, että jos Rush Factory toteuttaisi tämän diilin kassaa käyttäen, mm. rahavaroja käyttäen käteisvastikkeella, niin musta tämä ei olisi houkutteleva. Mutta koska tässä käytetään sitä omaa osaketta, niin se kääntää huomattavasti mm. yleiskuvaa tästä, tästä, diilistä. Eli koska meidän mielestä rasfaktorin osake on kallis, meillähän on myös suositus siinä, nähdäksemme riskituottosuhde siinä on toistaiseksi heikko, niin koska tämä diili rahoitetaan tätä osaketta käyttäen, se oli hieman yli 30, 30 sentin osakekohtaisella hinnalla, about 30,5 senttiä, niin se itse asiassa kääntää mm. tämän kokonaiskuvan meidän mielestämme Rasfaktorin osakkeenomistajan tai Rasfaktorin kannalta myönteiseksi. Mutta mm. mut, mut samanaikaisesti, niin jos me lähdetään sitten katsomaan tämän uuden kokonaisuuden lukuja, niin pelkästään Street Food Groupin luvuilla mun mielestä nykyistä 30 tai jopa korkeamman sentin osakekurssia niin on, on vaikea perustella. Eli kuitenkin mun mielestä sijoittajan kannalta riskituottosuhde on edelleen heikko, vaikka tämä mahdollisuus il, il, ilmestyikin hmm. ja vaikka tämä mahdollisuus parantaa osakkeen riskituottosuhdetta, niin kuitenkin sen yhdistyneen kokonaisuuden luvut ei mun mielestä vielä kannattele tätä arvostusta, vaikka toki ne, eivät, ne historialliset luvut eivät huomioi näiden kannattamattomien ravintoloiden sulkemista vielä ja tätä uutta rasfaktorin liiketoimintaa. Se, se, on todella tärkeä pitää tässä mielessä, että jonkunnäköisen arvon sillekin voi allokoida. Mutta samanaikaisesti, koska tässä on vielä näitä ehtoja, tässä on vielä näitä epävarmuuksia, mm. toteutuuko tämä diili. Ja et, etenkin siihen maskun kiinteistön myyntiin liittyen, se on todella keskeinen pitää mielessä. Niin vielä kun huomioi nämä, niin kyllä meidän mielestä edelleen se osakkeen tuotto kääntyy heikoksi. Aivan. Jos ihan loppuu vielä käydään läpi, mitkä on sinun ensi fiilikset tästä koko tiedotteesta, noin analy analyytikkona? Joo. Ensi fiilikset oli kuitenkin, positiiviset, kun mä näin se ehdottomasti. rasfaktorin Factorin kannalta on ollut sääli nähdä se, että yhtiö ei ole oikein koskaan päässyt ulos mittaamaan potentiaalinsa. Mm. Et on ollut todella huono tuuri siinä, että viime vuodet on ollut tapahtuma-alalle todella, todella haastavia. Yhtiön liiketoiminta on nojannut tuohon väjestä juoksuun, mutta mm. alun perinhan tarkoitus oli, että yhtiö toisi myös uusia tapahtumakonsepteja, muun muassa se Utopia Nation Festival, joka jäi täysin näkemättä. Ja me kuitenkin nähdään, että se liiketoimintamalli perusluonteeltaan ol, olisi ollut toimiva. Siinä, niin se sitoo niin vähän pääomaa, mikä nosti pääoman tuottokyvyn todella korkeaksi. Mutta se, että tämä rasfaktorin liiketoiminta olisi lentänyt, olisi mun nähdäkseni vaatinut sitä, että sulla olisi ollut se 3-5 tapahtumakonseptia. Aivan. Eli eri elinkaaren vaiheessa. Ja sen myötä että olisi ollut liian riippuvainen yhdestä tapahtumasta. Mm -hmm. se, se, että yksi tapahtuma hiipuu ja menettää kiinnostustaan kuluttajan silmissä, ei olisi niin kuin lamauttanut sinua. Mutta kun yhtiön taseasema meni niin hankalaksi näiden vaikeiden vuos, vuosien myötä, niin mm -hmm. yhtiö ei oikein koskaan päässyt uusiutumaan. Itse toivon, että tämä diili toteutuisi. Se antaisi Rash Factorille vähän niin kuin uuden alun ja mahdollisuuden toteuttaa jotain uutta osana tätä uutta kokonaisuutta. Et sinänsä Positiivinen fiilis jäi siitä tiedotteesta, mielenkiinnolla odotan miten tämä mm. tilanne, tilanne etenee, mutta ehkä osa niin kuin sijoittajien kannalta, niin mun mielestä riskit on edelleen selvästi koholla tässä osakkeessa. Ja sen takia suosittelen ehdottomasti varovaisuutta, koska tässä on vielä muutama selvä este, mm. jotka on ylitettävä ennen kuin tämä koko diili saadaan maaliin. Kyllä. Mutta hei, jäädään seuraamaan, miten tämä yhdistyminen etenee. Kiitos paljon Thomas näistä kommenteista. Kiitos myös kaikille videon katsomisesta. Tässä vaiheessa hei, oikein mukavaa syksyn jatkoa kaikille ja lukekaa analyysiä. Tehkää hyviä osakepoimintoja.